Moro moro! Oi, eikö ihana syksy? Ja sä päätit lakastaa koko kuisti. Joo, pitää vähän ja... Mulla vähän kyllä hinku vähän. Täällä on vähän jo lehtiä tippunut maahan. Harava katon tossa, että jos vähän tänään... Eihän siinä ole vielä mitään järkeä, kun tänne tulee kuitenkin 10 kertaa enemmän vielä lehtiä. Ja se voi olla, mutta... Parin viikon päästä. Kyllä tässä kato jaksaa, kun toi Petri Lappalainen lupasi laittaa aterian tämmöisestä roskiksesta dyykatusta ruoasta. Oho! Joo. No sovitaanko niin, että mä en maista? Ei! Siis mä luotan aivan, Petri on tosi konkari näissä. Dyykkauspuhissa? Joo. Okei. Kuullaan esimerkiksi sitä, että onko se häpeällistä tai häpeäksi sitä, kun se menee roskiksi. Okei. Mut hei, tuliko Marko Hokkanen, semmonen kaljukaveri? Kyllä, se meni tossa takapihalle. No, meillä on treffit sen takia, että nyt puhutaan miesten kaljuuntumisesta ja siitä, että onko se vielä häpeällistä, niin. Meneekö hiusten mukana miehuus. Niin se on aika herkkä asia kyllä. Onko se enää? Niin, en tiedä. Siis Marko Hokkanen on Suomen hiusvammayhdistyksen puheenjohtaja. Aikamoinen nimi. Joo, ja he on mun käsittääkseni niin kuin todellakin pohdiskellut tätä karvojen merkitystä kavereilla. No mutta ei muuta kuin sit menoksi vaan. Mä menen takapihalle, niin nähdään tässä. Nähdään. Niin täällä päälaki kiiltää. Marko, morjesta. Morjesta. Miten sä itse kuvailisit voiko sanoa hiustyyliksi? Itse ainakin pidän tätä hiustyylinä yhtä lailla kuin pitkähiustista tai siilitukkaa tai mitä tahansa. Että Tuo nyt on ihan klani. tämä on ihan klani ja tämä on mun mielestä ainoa oikea kaljuustyyli. Saako kysyä, onko tämä itse aiheutettu vai tullut ihan sitten perintönä? Tämä on sekä että kyllä tämä hyvin pitkälle, mä nyt näen sen, että se on itse aiheutettu, mutta tässä voi olla myös perinnöllistä tekijää, mutta mä oon todella tyytyväinen tähän ja tämä on osa mua itteeni. Marko, sä olet Suomen hiusvammayhdistyksen puheenjohtaja. Tässä on totta kai huumoria mukana, mutta onko kaljuus miehellä hiusvamma? No varsinaisesti sitä ei vamma ole, mutta tässä piti tämmöinen pieni pointti ja tämmöinen jekku laittaa tähän meidän yhdistyksen niin sisälle. Ja tässä on tietenkin tulkitsesta kiinni, että miten tämä kokee. Eli mä en lähtisi puhumaan vammasta, mutta jos on niin tämmöinen perinnöllinen tai muu syy hiusten lähtöön, niin kyllähän jonkunlainen vamma kautta sairaus, mutta tämä on mun mielestä niin monisäikeinen juttu, että en lähtisi tätä nyt, ja tämä on henkilökohtainen kuitenkin jokaiselle. Että. Niin, kun puhutaan kaljuuntumisesta, niin kyllä siihen monesti monilla semmoisia jotain negatiivisia mielikuvia ja ehkä pelkoja liittyy. Määritteleekö hiukset liikaa miehiä? No se on ainakin ennen ollut. Että jos sanotaan, että mulla on yli 10 vuotta ollut tämä tyyli ja se ei ole tosiaan päässyt tästä täysin klanista kasvamaan, niin itsellä oli tietynlaisia niin ajatuksia siitä, että jaha, nyt voidaan unohtaa parturikäynnit ja tämmöiset ja hiusten värjäykset aika mahdottomia, mutta kun se itse sisäistää, niin kuin varmaan jokainen sen tekee, niin mun mielestä se on sitten niin iso osa sua ja sä voit olla ylpeä. Mutta minkälainen käsitys sulla on siitä, että pelkääkö miehet paljonkin sitä, että mitä jos hiukset lähtee, eli se koetaan aika kauheana juttuna? Varmaan joo, mutta mä sanoisin, että varmaan nykyään se on vihti tai jopa enemmän silleen, että koska sitä tuli jossain vaiheessa sanoa, että muuta vasta kaperi, siitä tuli mun mielestä tämmöinen muoti-ilmiö. Nykyään saa jo olla vähän. Joo, nykyään meitä kaljoa on melkein liikaa. Että siis ennen sut yhdistettiin johonkin tiettyyn ryhmään ja kategoriaan, mutta niin ja se oli vähän tämmöinen muotihomma, että ajetaan sitten pojat kesällä hiukset vekeen ja ollaan kuulia, mutta niin nyt tää on ollut monta vuotta jo silleen, että tää on niin sekä talvella ja mulla tulee kysymyksiä talvella, että eikö päätä paleille, kun ei käytä pipoa, niin... Paleleeko? Ei paleile. Ei paleile. Mitä sä sitten sanoisit siihen, että jos nyt puhutaan siitä, että kuinka paljon hiukset merkitsee miehelle, niin liittyykö joskus hiukset myös itsetuntoon miehillä? Eli kun hiukset lähtee, niin menee myös se itsetuntokin. Joo, siis se on mun mielestä ihan edelleenkin on sitä mieltä, jos miettii omaa kohtaa ja muuta, niin se on yhdistettävissä siihen. Eli siinä on myöskin sitä. Mutta jos sä oot jollakin lailla, ehkä sä osaat valmistautua, koska ei ne nyt päivässä lähde keltään ne hiukset. Että se on vuosien työ, että ne rupeaa häviämään. Niin. Että vähemmän tarvitsee sitä kampaa aamulla, niin sulla on aikaa valmistautua tähän. Tämä ei ole lottovoittoa että periaatteessa, mutta se voi olla lottovoitto myöskin. Että se on itsetuntohomma, mutta vahvat ja normaalit suomalaiset miehet niin kyllä kestää tämän ja sen jälkeen sä voit olla ylpeä siitä. Mitä sä sitten oot mieltä niistä, jotka haluaa loppuun asti ehkä peitellä, ei hyväksy sitä omaa kaljuuttaan, eli hommataan tupeeta,
Joo, no tää on semmoista, mitä mä en ikinä lähtisi tekemään. Että me mieluummin sitten, mä en tiedä mitä mä teen. Mä ajaisin kulmakarvat varmaan seuraavaksi pois. Että se on semmoista niin teennäistä, eli tähän useimmiten on vanhempien ihmisten, miesten juttu. Että niitä peitellään. Mutta kun se on aika semmoista koomisen näköistä, että melkein Sirkus Finlandia tai joku vastaava voisi ottaa kesähommiin. Eli hyväksyä ihan puhtaasti tämän näin, ja koska se on jokaisen, mä näkisin, että se on sen henkilön oma juttunsa, niin turha sitä lähteä peittämään. Se on ihan sama, että jos sulla on kauhea hapa tai jotain muuta, niin lähdetkö niitä peittelemään pajan alla. Yleensä ne tahtoo laittaa niitä enemmän pienempää paitaa päälle ja muuta. Että Eli sä vertaat tässä nyt omaa kaljua päätäsi isoon hauikseen. No, vaikka siihen ja mihinkä tahansa, että kaikki hevarit on siis ei ne lähtisi ikinä ajamaan hiuksia. Että jos juttelet tämmöisen pitkälittäisen kanssa, niin se on todella siis tärkeää. Ja se on niinku hapaa tai hauvis tai kuka saa kiksit mistäkin. Että mä en sano, että mä saan kiksit kaljuudesta, mutta mä tykkään sitä todella paljon omalla kohdalla. Että Marko Hokkanen, etkö sä ole sitten ikinä haaveillut, herännyt aamulla ja miettinyt, että kun olisi sellainen pitkä, runsas surfitukka, mikä liehuisi tuulessa? Joo, mulla tulee mieleen Ritari S ja Tasselhoff tästä hommasta, ja sehän oli semmoinen niin tupea tai semmoinen vähän niin kuin semmoinen mallipoika, mutta niin nämä painajaiset onneksi on mennyt jo multa, että mä joka aamu vaan mietin, että paljonko mun pitää ajaa, ja paljonko mä partavahtoa käytän. Niin. Eikö sekin ole niin, että nykyään monesti tehdään jopa listauksia Suomen seksikkäimmistä miehistä, niin siellähän on sitten veetiä ja muita. Että kyllä. Kalju on jo nyt On. Siis se on, mä sanoisin, että nyt 2000-lukuun varsinkin ihan selkeästi. Että itse ehkä niin kun joskus 90-luvun loppupuolella, niin se ei ollut vielä niin. Mutta jos katsoo niin Bruce Willis, niin kukaan ei tykkää siitä, Vin Diesel. Että ei tarvitse olla niin pahasti niin ulkopuolella hetero, mutta kyllä ne aika niin rockijätkiä on. Näinhän se on. Hei, jos siitä peittelemisestä vielä puhutaan, niin kuinka kauhea juttu se on, että kammataan tuosta sivulta ne viimeiset hiukset sitten pitkästi koko päälain yli peittämään. Joo, ja se vaatii hirveästi lakkaa ja jotain varmaan margariinia ja mitä tahansa, mikä pitää postikki tai joku, mutta sitten kun ne lähtee tuolla tuulessa lepaattaa, niin se on niinku semmoinen joku majakka, joka loistaa, ja se on aika törkeetä, että ehdottomasti kone vaan, ja mä oon valmis ajamaan kaikkien hiukset pois, jotka tulee mun juttu sille. Meneekö se sitten niin, että kun vähän lähtee, niin kannattaa vedellä saman tien kaikki? Joo, jos mä sanon, että se rupeaa olemaan yli 30%, niin ehdottomasti. Vähintään ainakin lyhentää. Ajaa kerran pois ja katsoo peilistä, että sietääkö sitä, ja jos ei siedä, niin herää vielä seuraavana päivänä. Että täytyy sitä vähän aikaa sulatella. Eihän mä ihan heti kanssa digannut itteeni, kun mä eka kerran tsekkasin se tilanteen vuosia sitten. Milloin sulla tää hiusvamma ilmeni? No siis se on niin kuin, jos puhutaan, että mä nyt on kuitenkin keski-iän kieppeessä oleva kaveri, niin sanotaan tuossa, että siitä on jo melkein 20 vuotta, kun mä huomasin, että varmaan musta on niin kuin ihan turha kuvitella heavy-bändiin niin kuin kitaristia. Niin. Että musta tulee ainoastaan kaljurumpali. Onko se muuten niin, että susta ei voi sitä kitaristia tulla, kun ei ole tukkaa? Ei se on näinkään, mutta vähemmän niitä semmoista kovia kitaristeja on kaljoja. Mutta rumpaleita enemmänkin. Että. Marko Hokkanen, sä oot siis Suomen hiusvammayhdistyksen puheenjohtaja. Kerro nyt, että mitä tää teidän porukka oikein tekee? Kuinka paljon teitä on? Jäsenmäärä me pidetään edelleen salassa, että sitä me ei ole kerrottu kenellekään, ei edes tuleville jäsenille, mutta niin niitä on joitakin ihmisiä. Onko se kymmeniä, ei nyt satoja ole, mutta tämä on tarkoitus ollut tämmöinen, että me heräteltiin tätä niin kuin ajatusta, että ollaan jonkunlainen äänitorvi ja mielellään niin kuin edustaan kaljuutta, mutta emme niin kuin tarkoiteta tällä sitä, että me ollaan niin kuin ainoa jollakin lailla kaljuudesta puhuva, mutta me katsottiin tämä tarpeelliseksi kokeilla tämmöinen yhdistyksen pystyynlaitto ja se on nyt ollut voimassa parisen vuotta. Miten sitten pääsee mukaan? No se on siitä vaan tosiaan, että se kone käteen ja ihan kaikki pois. Pieni siili sallitaan, mutta se on ainoa niinkö. Ja jos hiukset alkaa kasvaa takaisin, niin sitten potkitaan ulos seuraavassa yhdistyskokouksessa. Jos jää niin sanotusti housut jalassa kiinni. Saako teidän yhdistyksestä myös semmoista terapiaa, jos siis alkaa kaveri kaljuuntua, niin tarvitsisi vähän tukea tähän, että miten nyt sitten selvitä elämässään? Kyllä, varmasti. Siis niin kuin mä sanoin, että pakkohan myös on keskustella, niin kuin, että meillä ei ole vielä psykologia tässä porukassa, mutta kaikki nekin olisi tervetulleita. Mutta siis varmasti se voidaan kertoa omakohtainen, että jos ihan oikeasti haluaa keskustella vakavasti, niin varmasti. Koska ainakin löytyy niitä kaimoja. Yksi baari täynnä kaljoja, niin voisiko se olla kova juttu? Siellä voisi niitä keskusteluaiheita olla sitä kaljuudesta. Tähän me ollaan pyritty. Marko,
Ootko koskaan laskenut, että paljonko tässä 20 vuoden aikana on tullut säästöä parturikuluista? Siis mä oon tätä miettinyt tässä, tätä joutuu aina pohtimaan silloin kun sitä kysytään, mutta kyllä se on, siis voin sanoa, että useampi eteläreissu. No niin, eikö me sovittu, että ei haravoida? Joo, mutta tää on niin mahtavaa. Oli pakko sitten tarttua haravan varten. Oli, mutta hei, kyllä oli Markku Hokkasen puheet niin tosi hyviä. No, Joo, täytyy rehellisiä. Ja onhan se ehkä muuttunut se meininki nyt tässä viimeisten vuosien tai vuosikymmenen aikana, että ei se ole niin häpeällinen juttu enää. Sitä ei erota niin katukuvassa. Itse asiassa se on ihan normaali juttu.